Hei, näin saat ladattua Omakanta-palvelusta koronapassin. Eli ollaan tietokoneella, Chrome selain, Google on tässä auki, kirjoitetaan siihen oma kanta ensimmäisenä se saapuukin tuohon, eli osoite on www.kanta.fi, klikataan tuota, sitten ollaankin täällä kantapalvelussa. Sitten oikeaan ylälaitaan, kirjaudu oma kantaan, tulee uusi sivu, pitää tunnistautua suomi.fi tunnistuksella. Saat itse valita, mitä näistä käytät. Tällä videolla käytetään poppankkia. Noin, nyt ollaan tunnistauduttu ja totta kai tällä videolla tuun plurraamaan minua koskevat tiedot. Mutta jatketaan palveluun. Noin, nyt ollaan omakannassa. Täältä saat vaikka sun mitä, mutta tällä videolla keskitytään tuohon koronatodistuskohtaan, joka löytyy, kuten videosta näkyy, niin tuolta alimma, alimmalta kohdalta. Klikataan se auki. Täältä saat todistuksen koronarokotteesta, todistus koronatestituloksesta, todistus sairastetusta koronavirustaudista ja niin poispäin. Tässä tapauksessa me tarvitaan todistus koronarokotteesta, eli avaa koronatodistus koronarokotustodistus PDF. Noin. Nyt meillä on PDF auki. Ja kuten tuossa aikaisemmin mainitsin, niin pluruan aika tavalla tästä, koska tässä on henkilökohtaisia tietoja. Mutta pääsette niin kärryille, mitä tässä pitäisi olla. Eli tässä on nyt minun EU-koronatodistus. Tämän voi nyt sitten tulostaa tuolta oikeasta ylälaidasta tai ladata koneelle. Noin, nyt kun on ladattu, niin se on koneella PDF-tiedostona. Sen voit laittaa puhelimeen, tablettiin, pitää tietokoneessa. Nykypäivänä laittaa jopa kelloon se. En tiedä, toimiiko vielä siellä, mutta kumminkin. Mutta siis, lyhykäisyydessään, mikä on koronatodistus? Se on PDF-tiedosto, jossa on tarvittavat tiedot, joka luetaan sitten sellaisella koronatodistusluku-laitteella. Eli sekin on puhelin kautta tabletti, se on appi, se tulee jossain vaiheessa, jos ne nyt ylipäätään sitä julkaisee joskus, niin sillä luetaan tuo QR-koodi, mikä löytyy tuosta paperin niin sanotusta oikeasta ylälaidasta, ja siitä näkyy sitten tiedot. Mutta siinäpä lyhykäisyydessään, miten saat tuo koneellesi koronatodistuksen.